Vaikka verkostoon kuuluu siis se niin kuin Hakaniemi, Vallila, Alppila, Sörnäinen, Hermanni, Kalasatamakin, vähän miten niin kuin tätä haluamme. Puhutaan itäinen kantakaupunki, olisi ehkä virallinen. Jopa kaupungilla on kaksi eri virallista jakoa näiden kaupungin osien suhteen. Mutta Up with Kallio on yrittäjäverkostomme nimessä sen takia, että Kallio on enemmän kuin maantieteellinen alue. Se on henki, state of mind, joka meidän mielestä kuvastaa myös näitä naapurialueita. Ja Kallion suurin piirtein tietää kaikki muualtakin Suomesta tulevat, kun taas sitten jotkut Kalasatamat ja Hermannit voi olla vaikeampi sijoittaa kartalle. Eli viime toukokuussa me avattiin tai tultiin ulos tämän meidän Up with Kallio verkostohankkeen kanssa, pidettiin julkkarit. Tarkoitus ei ollutkaan, että olisimme jotenkin valmis, niin kuin tämmöinen verkostohanke nyt valmis ikinä voisi olla, vaan meillä oli pidemmän kaavan tavoitteena, että tänä kesänä, ehkä VDC-vuoden kesänä, voitaisiin olla kukkeana jo ja sitten siitä vielä eteenpäin kehittyä reflektoiden aikaa ja tapahtumia, mitä ylipäätään myös tuolla itäisen kantakaupungin alueella on ihan konkreettisesti, eli Kalasataman rakentaminen ja muut jutut ja sitten tietysti ajankuvajuttuja, eli kaikki miten pienyrittäjyys ja asuminen ja kaupunkikulttuuri ja kaikki muu muuttuu. Ja oli hyvä tulla ulos kaapista siinä vaiheessa, koska nyt sitten meihin päin yhteydenpito on helpottunut, kun meidän olemassaolosta tiedetään, ja yhteydenpito onkin todella kivasti tämän reilun puolen vuoden aikana nytten ollut. Tämä lähti yrittäjäverkosto ihan eräänlaista kaveriporukan ideasta siitä, että huomattiin, että myös Kallion alueella on paljon pienyrittäjiä, joiden verkostoituminen varmaan ja synergia kannattaisi. Esikuvana oli ihan kiistämättä tietyllä tapaa toi Design District Punavuoren alueelta. Siellä oli tapahtunut sama organisoituminen aikaisemmin ja me ollaan myös niin kuin heiltä oppien sitten tehty ja tehdään myös yhteistyötä heidän kanssaan niin kuin nyt sitten paremmin vielä Artovan ja Arabian yrittäjien kanssa. Mutta ensin kun yrittäjäverkosto niin kun alueelle perustetaan, niin meillä oli tietysti hirveän tärkeää tsekkaa, että missä me ollaan ja mihin me ollaan niin kun tulossa. Että kun Kallio oli ollut paljon ennen meitäkin, jaahas, nyt näkyy huonosti, mutta kaikki näkee, että siellä on puolialaston mies. Kallio oli ollut, Kalliossa oli tosi vahvaa. Kalliossa on vahva mehenki, välillä ehkä jopa toisinaan poissulkevan vahva, mutta parhaimmillaan mä väittäisin, että suurimmaksi osaksi se on pelkästään vahvuus. Kalliolaiset on tosi ylpeitä omasta asuinalueestaan ja siellä on paljon historiaa. Esimerkiksi puhutaan vaikkapa nyt meidän käsityöalan yrittäjistä, niin Kalliohan on vanha käsityöläiskaupungin osa muun muassa, tai mitäpä Kallio ei olisi. Kallio on myös tulijoiden kaupungin osa ollut aina, eli ylipäätään se, että tutustuu niin kuin sen alueen historiaan, mihin ollaan, missä yritetään, missä toimitaan, niin se on ainakin meillä Kalliossakin ollut tosi tärkeää. Että Kallioon ymmärrettiin heti, että ei voida lähteä luomaan mitään niin kuin ylhäältä päin annettuna, tiedämme paremmin, vaan sen pitää jotenkin tulla sieltä ruohonjuuritasolta nousta. Et ensin pitää saada koko Kallio mukaan siihen ihan asukkaista lähtien ja kaikista niistä toimijoista, jotka on tehnyt esimerkiksi tämmöiset kallioseurat ja tällaiset niin tehnyt siellä pitkään Kallion kulttuuriverkosto, kaikki nämä toimijat, niin on ensisijaisen tärkeää, että verkostoidutaan jo olemassa olevien toimijoiden kanssa. Joo, Kalliossa on tällainen rento meininki. Sitten Kalliossa tosiaan, niin kuin sanoin, niin on paljon, tämä on siis kuva Karhunpuistosta. Siellä on Karhunpuiston kummit pitänyt nyt 11 vuotta muistaakseni näistä istutuksista huolta. Aikoinaan tarkoituksena siistiä
siistiä juhlimismyönteisistä herrasmiehistä tämä Karhupuisto. Mutta mun mielestä aivan fantastinen esimerkki siitä, miten otetaan omat nurkat haltuun. Niin me tullaan myös tämmöiselle alueelle, siis tultiin, missä on aktiivista toimintaa jo ollut. Ja alkuun tehtiin ihan sitä vaan, että oltiin mukana kaikissa jutuissa hengailleen. Sitten Kallio on tietysti, nää nyt näkyy tämän kauniin keväisen aamun takia tosi hämäränä. Siellä on Frantzeenia taustalla, kaunis rakennus, joka nyt itse asiassa tällä hetkellä tyhjänä ja josta on hyvin moni kaupunkitoimija tällä hetkellä kuolavaluen himoissaan. Sitten tulee tapahtumaan pian, seuratkaa. Kallio on tämmöinen urbaanien, nuorten, fillaroivien kaupunkiaktivistien kaupunginosa, kansainvälinen. Ja sitten Kallio on vähän tämmöinen rebel, ja täällä on kuva Kalasatamasta, eli siellä on tämmöisiä uusia aluekehityshankkeita, jotka on mahdollisuus, ehdottomasti mahdollisuus. No niin, eli Kallioon tulimme, ja sitten mitä me haluttiin tällä yrittäjäverkoston kokoamisella? Me haluttiin, että ensinnäkin ihmiset löytää yritykset ja palvelut, paikalliset. Meillä on kartta, josta nyt hyvänä markkinoijana unohdin karttakassin kotiin, mutta ei sillä mun mielestä oikeastaan nyt ole tässä suhteessa väliä. On tarkempikin mun mielestä kertoa, mitä tapahtui, millaista on ollut. Eli meillä on printtikartta, joka kesällä oli turisteille kuumaa kamaa, tehtiin, kaupunki osti meiltä, sitten käytti omassa markkinoinnissaan, Helsinki Helpit ja kaikki jako. Tässä on printtikarttamme toinen puoli. Kuten kaikki nyt näkee, niin meillä on myös visuaalinen ilme, todella tarkkaan mietitty. Vähän tämän sliipatun ilmeen kanssa jännitti, mutta hiottiin sitä niin kauan, että toistettavuus. Eli se, että tämä app nytten on silloin kun me julkaistiin, niin näkynyt ikään kuin kaikkialla ja sitä pystyy monistaan. Yrittäjät pystyy käyttämään sitä lätkiin minne tahansa. Et meillä on koruja ja julisteita ja käyntikortteja ja meillä on iso app-kyltti, joka kiertää ympäri Kalliota kuvissa ja tapahtumissa ja kaikkea sellaista. Kartta, jolla löydetään perille konkreettisesti. Sitten on nettisivut, josta on nyt tämmöinen huono pieni kuva. Kaikki voi löytää www.akuitkallio.fi. Niin nettisivuilla sitten pystytään levittämään nopeammin linkkiä. Sieltä löydetään toisella tapaa. Eli me haluttiin, että ihan sekä että paikalliset ihmiset löytää niihin lähiyrityksiin. Ja sitten taas aivan äärilaidasta matkailijat löytää Kallioon, mikä on itse asiassa hirveän haaste edelleen myös kaupungille. Teemme nyt yhteistyötä heidän kanssaan. Ja kaikkea siltä väliltä. Kun turkulainen tulee, niin sillä on se on käynyt Helsingissä jo monta kertaa, eli se voi haluta jo jotain uutta. Ja Kalliohan ei kaukana ole, ei ole Arabiakaan. Sitten me haluttiin myös, että yrittäjät löytävät itsensä ja voimansa. Kyllä he luultavasti kun tuntevat nahoissaan, miten paljon työtä tekevät ja tietävät paljon ovat uhranneet, niin sillä tavalla he ovat oman yrittäjyytensä asiantuntijoita. Mutta välillä vierestä katsova ja se naapuriyrittäjä voikin nähdä jotain sellaista, mitä se yrittäjä ei ole itse huomannut omiksi vahvuuksiin aikaisemmin tai omaksi mahdollisuuksiin. Ja sen lisäksi, että mun vieläkin tulee kylmiä väreitä, kun mä puhun meidän yrittäjistä, musta tuntuu, että tämän puolen vuoden aikana tapahtuu jotain hirveän hienoa myös monien yrittäjien kanssa. Jotkut uudet yritykset pärjäs hirveän hyvin. Tässä on esimerkiksi kahvila Sävy kuvassa, eli avasi siihen Kinaporin kujalle, eli tohon, siis
Piritori, mikä sen niin kuin, nyt kauniimpi nimi onkaan. Kuitenkin Piritori kuvastaa sitä Vaasanaukiota. Vaasanaukiohan se on hirveän hyvin, että ei ole ehkä maailman helpoin paikka pistää tämmöistä erikoiskahvilaa pystyyn, mutta he löysivät oman juttunsa ja voimansa ja kahvilasävyn menestystarina on valtavan hieno. He etsivät jo uutta liiketilaa ja he asuvat muuten Vaasankadulla lapsiensa kanssa, eli heti lähdetään kumoamaan myyttejä siitä, että Kallio on vaarallinen ja epäsopiva lapsiperheille ja että tässä on nyt tässä on monella tapaa hieno ideaaliesimerkki siitä, miten Kalliokin löydetään tässä uudelleen, kun etsimisestä puhutaan. Ja sitten me haluttiin, että niin kuin tässä puhuttiin Jartovan kanssa, että yrittäjät löytää toisensa. Et välillä se tarvii sen, että mitenkään niin kuin, emme yritä ottaa nyt niin kuin liian yksinkertaisista asioista liian suurta kunniaa, mutta esimerkiksi Akuit Kallion kautta tapahtui useammankin kerran niin, että seinänaapureina olevat yrittäjät, jotka oli ollut pari vuotta siinä, niin kättelivät ensimmäistä kertaa. He sanoivat, että onkin pitänyt tehdä tämä pitkään, mutta ei ollut tullut tehtyä. Sitten hommahan lähtee niin kuin myös me ei kontrolloida kaikkea, lähtee sillä tavalla käsistä, niin kuin me halutaankin, että he ovat nyt jo, niin kuin, kun he sen kerran kättelivät, ehkä sattuessaan samoihin julkkareihin ja samalle sähköpostilistalle, niin nyt on jo sitten yhteistyötä ja synergiaa ja ihan omat kuviot, mitkä ei enää niin kuin meille kuulu mitenkään tai me ei niistä mitään kunniaa voida ottaa. Mitä konkreettisesti tehdään tämän niin kuin kartanjaon lisäksi ja tänne, että me järjestetään tilaisuuksia, missä yrittäjät voi tavata toisensa, niin paljon tämmöisiä aika pieniä linjoja. Eli me tehdään tällä hetkellä vielä ainakin siis matchmakingia käsityönä. Eli sen lisäksi tutustutaan niitä yrittäjiä toisiinsa, niin yhdistellään yrittäjiä ja alueen muita tapahtumia, projekteja yhteen. Viedään toimittajia kädestä pitäen liikkeisiin, kierrätetään alueella tutkimusta tekeviä tai alueesta kirjoittavia kirjailijoita, viedään sopivien yrittäjien luo. Tämähän nyt edellyttää sitä, että me tunnetaan nämä meidän yrittäjät. Eli mä olen viettänyt niin kuin jokaisen luona aikaa, useampien luona monta aikaa ja ihan semmoista tutustumista niin kuin enemmänkin siihen, että kuka yrittäjä on ihmisenä ja mitä toiveita ja mitä kaikkea. Usein yrittäjät tekee ihan hirveän paljon enemmän ja on mukana paljon useammassa ja omaa paljon enemmän taitoja, mitä he itse niin kuin ihan ensimmäisellä esittelyllä osaavat kertoakaan.